Smoke weed every day. No niin, oikein hyvää päivää kaikille. Se on Jonttu X täällä uuden Storytime-videon parissa. No niin, eli tämän videon aiheena on Storytime siitä, kun mä ja mun 2 kaveria mentiin tonne sittariin. Ja me saatiin semmonen kuningas idea, että mitä jos me paskottais vessapaperin päälle ja hierottais sitä paskaa niinku seinään, tehtäis semmonen kysymysmerkki. No niin, ja muistapa katsoa tää video loppuun asti, koska se mitä tulee tapahtuu lopussa pistää shokkiin. Ja siis, mä laitoin mun puhelimen äänittää silloin, kun mä nyt paljastan vähän, että siis vartija tuli, niin mä laitoin mun puhelimen äänittää silloin, niin joo, te kuulette tän niinku äänityksenä, että mun ei tarvitse itse tässä selittää, joo, mitä. Joo, mut mennään pitemmittä puheitta tohon videon pariin, mut ennen sitä muista likeä tästä videosta ja tilaa tää kanava. Okei, pojat, tulkas tänne. Mikä juttu tää niinku on? Miksi te ootte piirtänyt jollain vittu paskapökälällä tänne seinään kuin kysymysmerkki? No siis, me ajateltiin, että se voisi olla hauska idea pitää mun kakalla kysymysmerkki tohon seinään, että se on semmonen hassu jekku jollakin toiselle. No okei, pojat. Kai te nyt tajutte, että toi ei ole kovin asiallista. Mä kutsun tänne pari työntekijää, että tuo teille siivousvälineet, niin saatte siivota teidän jälkenne. Ja kattokaakin, että ette muuten ikinä tee enää tollain. Okei, me luvataan oikeesti, että me ei enää ikinä tehdä tollain. Me ollaan tosi pahoillamme. Me luvataan. Niin ja kertokas teidän vanhempien nimet ja puhelinnumerot. Kertokas myös teidän nimet ja puhelinnumerot. Joo, mä oon Johannes ja mun äitin nimi on Marsalkka Vesi ja sen puhelinnumero on 7546. Joo, mä oon Urho Pimppi. Joo hei, nyt alkaa mennä kyllä vähän yli. Kerropa nyt ihan oikeesti se sun oikea nimes. Mä en vitsaile tän asian kanssa. Nyt sä kerrot sun nimen, puhelinnumeron, sä kerrot sun vanhempien nimen ja puhelinnumeron. Onko asia selvä? Mitä? Hei anteeksi, mut oli kutsuttu tänne. Mikäs on nyt tilanne täällä? No niin, eli homman nimi on nyt se, että nämä kyseiset herrat tässä vieressä on... Tää on nyt vähän kiusallista selittää. Paskonut paperille ja piirtänyt kysymysmerkin sillä seinään. Ja nyt me kutsuttiin sut tänne sen takia, että sä antaisit näille pojille siivousvälineet, että ne vois siivoa niiden jälkeensä. No, hei vaan teillekin, nuoret herrat. Mä oon Elina Siivoja, tän sittarin siivoja. Tässä on nyt teille näitä moppeja ja tätä pesuainetta, että kyllä mä uskon nyt teistä sen verran, että osaatte ton pestä. Mutta sitä mä en tuu ikinä ymmärtää, että miksi te tekisitte mitään tällaista, kun sitä on ihan hirveä, tätä ihan kamala oikein tommonen niinku. Mutta hoitakaa nyt hommanne ja harregu. Vittu pesänä! No niin, mihinkäs sä olet oikein nyt lähdössä? Mulla on tuo siivousurakka, sä et mene nyt mihinkään ennen kuin sä oot siivonnut tän. Ymmärrätkö? Okei, sä nyt siivoot tän! Ymmärrätkö sä? Sä et mene nyt mihinkään! Sä oot kohta sitten, kun sä oot siivonnut tän! Nyt vittu! Perkeleen pelikko! Vitun urvot, kun ette saa vittu käyttäytyä, te saatte nyt vittu elinikäisen porttikelon tänne sittariin, ymmärrätkö? Eli morjesta vaan, mä oon Johanneksen äiti, mut oli kutsuttu tänne ja Mitä vittua?
Joo, eli nyt te varmaan ihmettelee, että miten mä selvisin tosta, että miten se vartija ei ampunut mua. Niin siis, se vartija ampui mun 2 kaveria, Juuson ja Korneliuksen. Ja mä pääsin livahtamaan pakoon. Ja siis joo, oli toi nyt ihan vörttikokemus, että voisin kyllä tehdä uudestaankin, mutta... Että näihin kuvia tunnelmiin ja toivottavasti tykkäsitte tästä videosta ja jakakaa vaikka jollekin kaverille tätä, jos tykkäsitte ja joo, se on moro.